Morjesta moi, se on jälleen kerran Utska täällä pitkästä aikaa. Tosiaan mä tulin pari päivää sitten tuolta Venäjältä takas. Ja joo, eli pitkästä aikaa siis Sport Heat. Siitä 2 viikkoa jo, kun mä tein viimeis. Ja tosiaan Minecrafti ei on nyt tulossa. Ja arvatkaa minkä takia. Toi mun keittäjä on graffattu, tai siis häksätty. En tiedä miksi. Mut se luki vaan, että your Minecraft, jotain tommosia. Kun mä yritin korjata sitä. Niin. Ja mä ajattelin vois tulla, kun mä pelaan pleikkarillakin, niin jotain videoita. Koska mä otan ton pleikkarin mun huoneeseen nyt. Kun isoveli lähtee tonne armeijaan. Joo, vittu sieltä. Kolaa. Kyllä Chiro. $38. Oliko se niitä paljon, niitä pisteitä? En muista. Felony vastaan. Eli Everton. TV vastaan Felony. Vissiin TV on muuten oikeesti tän näijän nimi, millä mä pelaan. Eli oikein puolimmainen. 2-0 jo. 2-1. Futiksen MM-kisat, ai. Ei mene. Hauskoja nää bouncy-pallit. Ja tosiaan varmaan ensi videoon jo tulee se mun kaveri. Niin. Sen Skype-nimi on Y63T. Mä en sano itse sitä rontuksi. Tai en mä oo varma. Se on joku ronttu tai joku tommonen. Se Skype-nimi. Oho. Onko toi Fulham? Mä ajattelin, että se olisi ollut Manchester United. Näyttää niin paljon Wayne Roonelta. Hiilihapot tulee ulos. Joo. Saan mä 5-0 teottelu? Saan. 5-0. Periaatteessa olisi vaan mahdollisuudet vielä 8-0. Okei, 6-0. Eli 3 sekunnissa on... Vai onko se 4 sekunnissa? Ei, 2 sekunnissa. 3 tai 2. Junarvaakaan muuten ihan törkeä hyvä. Kanapasta. Että kanapasta oli kyllä niin
niin törkeen hyvää. Mä olisin joutunut niinku 2 kuukautta olla siellä Venäjällä, jos kun ekasta junasta myöhästyttiin ja mun loppus viisumi samana päivänä, tai kello 12. Siellä oli niin hirveät ruuhkat. 3:00. Onneksi päästiin sitten iltajunaan ja kotiin tultiin joskus 1 yöllä. Helsinki-Turku-junalla. Tosiaan suosittelen jo kanapastaa, se on niin hyvä. Se on ihan paskainen kanapasta. Kuka hitto toi oli? En tiedä, mutta joo. Se oli varmaan tässä se video. Ja se olisi nyt moro.